Moi! Tänään mä teen tämmösiä kääntöjuttuja, joista voi kääntää niin kuin tämmösen suun muotoa tai jotain semmoista. Ja ne on tosi helppotekoisia, niin kannattaa tehdä. Ja tää valonlaatu ei oo mikään paras, kun tänään on vähän ilta. Ja mä oon tehnyt niitä videoita, mutta mä en oo vain jaksanut editoida. Mutta aloitamme siihen sakset. Perjo. Sä vois leikata sen oikean osan, että se on niinku ihan neljä. Sä vois leikata silleen. Mutta mä olin jo leikannut ennen tätä videota. Ja mä olen taittellut nämä tämmöisen, joten näette, kun mä olen taittellut tämän, tämän, tämän ja tämän. Näin. Niin sitten. En suosittele tussia, joka menisi sen läpi. Mutta jotain, joka ei mene sen läpi. Piirretään tähän oma juttu, jonka sä haluat. Mä tein tämmösen ei mitään parhaan. Mutta jonkun emojun, minkä mä nyt teen. Tossa on tämmönen emojunkuva. Piirsin, että tohon boksikeenkin tulis. Niin sit sä vaan avaat tän ja sit alat piirtää se emoja. Sä piirrät mahdollisimman samalla lailla sen toisenkin. Sitten sä et voi piirtää. Sä saat päättää, mitä sä piirrät nyt tänne. Mut mä en pidä mitään. Kun sä päätä sitä, sen pitäisi näyttää täältä. Vain jatkat näitten kääntelyä ja piirrät taas jonkun jutun ja vaihdat jotakin tai et. Tää meni vähän pieneen, mutta niin se hoittaa. Sä voit katsoa täältä, sä voit avaamaan kaikki ja katsoa, mitä se näyttää. Sitten sinä voit korjata jotakin juttua. Ne ei näytä oikealta. Ja siinä kohdassa sen pitäisi muuttaa täältä. Sitten kun sinä avaat sen, se muuttaa jotenkin. Sinä voit alkaa tehdä useampia erinäköisiä juttuja. Tämän, mikä mä teen nytten, sen minä olen matkinut yhdestä videosta, mitä mä oon kattonut, mutta mennäänpä se ekana. Ihan puhdasta valkoista. Tässä sinä käännät sen näin. Ja tässä asennossa käännät sen näin. Sitten sen pitäisi näyttää täältä. Olet tehnyt sen, sinä saatat kynää. Ja minä käytän samaa kynää, mutta voit käyttää myös muitakin kynää. Kuva itse kynää, voit värittää sitä kuvaa. Sitten sä piirrät tuohon jonkun kivan kuvan. Ja sitten mä näytän tämmöisen Pikachun. Ja kun te huomaatte jotkut, niin se aukeaa täällä, kun sen avaa, niin sitten vaikka jonkun sinä voit vaikka sinne suun sisälle laittaa jotain tai voit ihan mitä tahansa muuta. Niin mä piirsin nyt tämmösen suun. Niin sitten kun se laittaa kiinni, se on tämmönen sopia Pikachu. Mut sit kun se taas avaa, sit se saa tämän viha. Sitten minä näytän helpoa pienen. Se on semmoinen, joka ei pysy pystyssä. Muistutus siitä heti tuossa alussa siitä. Muita. Se on aika sukkela työ, mutta leikkaa todella tasan kaikesta paperista tuommoisen neljän. Sitten sä voit tehdä näitä kaksi. Sitten sä taitat tämän ekan osan näin ja tokan osan vähän pidemmäksi. Sitten se pitäisi näyttää täältä takaa ja täältä edestä.
Sitten sä taitat tän. Sitten sä taitat sen pidemmän osan pään täältä takapuolelta. Tällä tavoin. Sitten se on tämmönen. Ja jos haluatte pidikkeitä, voitte erikseen askarrella pidikkeen, mutta tämä. Tähän tulee 60 tykkäystä, niin sitten tulee osa kakkonen. Ja sitten muistathan tilata kanavan ja tykkää tästä videosta. Ja nähdään ensi videossa. Moi!